Pyhä tule ja paranna heikkoutemme sinun nimesi tähden. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä joka päiväinen leipämme ja anna meille anteeksi velkamme niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun Isä, voima ja hyvä henki, on valtakunta, voima ja kunnia, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Amen. Herra armada, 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 Herra armada. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Tulkaa, kumartakaamme meidän kuningastamme Jumalaa. Tulkaa, kumartukaamme ja langetkaamme Kristuksen meidän kuninkaamme ja Jumalamme eteen. Tulkaa, kumartukaamme ja langetkaamme itse Kristuksen meidän kuninkaamme ja Jumalamme eteen. Herra, kuule minua, minä etsin oikeutta. Kuule minun avun huutoni, ota vastaan rukoukseni. Minä puhun sinulle vilpittömin huulin, sinulta saan oikean tuomion. Sinun silmäsi näkevät, mikä on totta. Sinä tutkit sydämeni, yölläkin sinä minua tarkkaat. Sinä koettelet minua, mutta et löydä minusta mitään väärää. Minun suuni ei puhu pahaa, en ole tehnyt niin kuin muut tekevät. Olen totellut sinua ja välttänyt väkivallan teitä. Sinun poluillasi minä olen pysynyt, jalkani eivät ole korjahtaneet sinun tieltäsi pois. Minä huudan sinua avuksi, Jumala, ja sinä vastaat minulle. Kuuntele minua, kuulen minä, mitä minä puhun sinulle. Osoita minulle ihmeellistä hyvyyttäsi. Sinä pelastat väkevällä kädelläsi kaikki ne, jotka etsivät sinusta turvaa vihamiesten uhatessa. Varjele minua niin kuin silmäteräsi, peitä minut siipiesi suojaan. Jumalattomat väivät henkeäni, eri viholliseni saartavat minut. He ovat kohentaneet sydämensä ja puhuvat röyhkeästi viitatteen. Nyt he ovat jo kinkereilleni ja piirittävät minut, vaanivat tilaisuutta iskeäkseen minut maahan. He ovat kuin saalista himoitseva leijona, kuin piilopaikassaan väijyvä peto. Niin avuksi Herra, astu jumalattomia vastaan, paina heidät polvilleen, pelasta minut miekallasi. Vapauta minut kädelläsi, Herra, pahojen ihmisten vallasta, noiden ihmisten, joille tämä elämä on kaikki. Suojattiesi vatsan sinä täytät, heidän lapsensa saavat syödä pyylikseen ja ruokaa riittää lapsenkin lapsille. Minä saan nähdä sinun kasvosi, sillä minä olen viaton. Kun herään unesta, sinun läsnäolosi ravitsee minut. Sinun puoleesi, Herra, minä käännyn Jumalani, sinun apuusi minä luotan. Enhän luota turhaa, ethän anna vihollisille sitä riemua, että he voittavat minut. Ei kukaan, joka auttaa sinun, jää vaille apuasi. Vain luopujat joutuvat häpeään. Herra, osoita minulle tiesi, opeta minua kulkemaan polkujasi. Ohjaa minut totuuteesi ja opeta minua, sinä Jumalani, auttajani, sinun minä luotan aina. Herra, sinä olet laupias, muista minua, osoita ikiaikaista hyvyyttäsi. Älä muista nuoruuteni syntejä, älä pahoja tekojani, sinä, joka olet uskollinen ja hyvä, älä unohda minua. Hyvä ja oikea mielinen on Herra, hän neuvoo syntisille tien. Hän hankkii sorrituille oikeuden, hän opettaa köyhille tiensä. Herran tie on hyvä, hän on uskollinen niille, jotka pitävät hänen liittonsa ja lakinsa. Herra, nimesi kunnian tähden, anna anteeksi suuret syntini. Se, joka Herraa pelkää, oppii valitsemaan oikean tien. Hän saa onnen ja rauhan ja hänen jälkeläisensä perivät maan. Herra ilmoittaa suunnitelmansa palvelijoilleen ja he tulevat tuntemaan millainen on hänen liittonsa. Minun silmäni katsovat alati Herraa, hän päästää jalkani ansasta. Käänny puoleeni ja ole minulle armollinen, sillä minä olen yksin ja avuton. Lievitä sydämeni tuska, ota pois minun ahdistukseni. Katso minun kärsimystäni ja vaivaani ja anna anteeksi kaikki syntini.
Katso kuinka paljon minulla on vihollisia, heidän vihansa on väkivaltainen ja julma. Suojele minua ja pelasta minut, älä hylkää minua, sinuun minä turvaudun. Vilpittömyys ja rehellisyys on minun suojani, sinun Herra minä luotan. Jumala, vapauta Israel kaikesta hädästä. Jumala, ole minulle armollinen hyvyydessäsi, pyyhi pois minun syntini suuren laupeutesi tähden. Pese minut puhtaaksi rikoksesta ja anna lankemukseni anteeksi. Minä tiedän pahat tekoni, minun syntini on aina minun edessäni. Sinua vastaan olen rikkonut, olen tehnyt vastoin sinun tahtoasi. Oikein teet, kun minua nuhtelet ja syystä sinä minut tuomitset. Syntinen olin jo syntyessäni, synnin alaiseksi olen siinnyt äitini kohtuun. Mutta sinä tahdot sisimpääni totuuden, ilmoita siis minulle viisautesi. Vihmo minut puhtaaksi hiisopilla ja pese minut lunta valkeammaksi. Tuo minun kuulla ilon ja riemun sana, eriytä mieli, jonka olen murtanut. Käännä katseesi pois synneistäni ja pyyhit minusta kaikki pahat tekoni. Jumala, luo minun puhdas sydän ja uudista minut, anna vahva henki. Älä karkota minua kasvoisi edestä, älä ota minulta pois pyhää henkeäsi. Anna minulle jälleen pelastuksen riemun ja suo minun iloiten sinua seurata, niin opetan tiesi sinusta luopuneille ja he palaavat sinun luoksesi. Jumala, pelastajani, päästä minun verivelasta, niin minä riemuiten ylistän hyvyyttäsi. Herra, avaa minun huuleni, niin suuni julistaa sinun kunniaasi. Jos toisin sinulle teurasuhrit, sei sinua miellytä, polttouhriakaan et huoli. Murtunut mieli on minun uhrini, säätynyttä sydäntä et hylkää Jumalaa. Osoita Sionille laupeutesi ja rakenna jälleen Jerusalemin muurit. Silloin otat taas vastaan määräuhrit ja altarille tuodaan teurashäräät. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumala. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Riemuitkoot taivaalliset ja iloitkoot maan päällä olevat, sillä Herra teki voimallisen työn käsivarrellaan. Hän pukisti kuolemallaan kuoleman ja tuli esikoiseksi kuolleiden joukosta. Helvetin kirasta hän päästi meidät ja teki maailmalle suuren laupeuden. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Sinä Kristus, Jumalan vanhurskaudit esi-isät heidän uskossaan, edeltä kihlaten heissä itsellesi kansoista kirkon. Pyhät riemuitsevat kirkkaudessa, sillä heidän siemenestään on lähtöisin kaikille. Ylistämän edelmä, hän, joka sinut neitsellisesti synnyttää, heidän rukouksiensa tähden, Kristus Jumala, pelasta meidän sielumme. Nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Jumalan synnyttäjä, sinä olet tosi viinipuu, joka olet kantanut meille elämän hedelmän. Me rukoilemme sinua oivalti ja tarkkaan apostolien ja kaikkien pyhien kanssa esirukouksesi meidän puolestamme, että Herra armahtaisi sielumme. Ylistetty olkoon Herra päivästä päivään, meitä kantaa Jumala meidän apumme. Jumala on meille pelastuksen Jumala, Herra, Herra pelastaa kuolemasta. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Kaikkein pyhin kolminaisuus, armahda meitä. Herra, puhdista meidät synneistämme, valtias anna anteeksi rikoksemme. Pyhä, tule ja paranna heikkoutemme sinun nimesi tähden. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä joka päiväinen leipämme ja anna meille anteeksi velkamme niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun Isä, Poika ja Pyhä Henki on valtakunta, voima ja kunnia, nyt ja aina ja
Sinä Laurias nousit tänään haudasta ja johdatit meidät kuoleman porteilta. Tänään riemuitsee Aadam ja Eeva iloitsee sekä profeetat ja patriarkat heidän kanssansa herkeämättä ylistystä leisaavat valtasi jumalalliselle voimalle. Nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Käsin tehtyä kuvaa, te Ylen autua te palveleet, vaan kuvaamattoman olennon vahvistamina. Te tulessa kilvoitellen kirkastuitte, sillä aineettomassa lietissä seisten. Te huusitte Jumalan puoleen, kiiruta oi armollinen, rienaamuksemme Lautias, sillä sinä voit kaiken, minkä tahdot. Herra armada, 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 Herra armada. Herra armada, Herra armada, Herra armada, Herra armada. Kristus Jumala, jota kaikkina aikoina ja joka nyt taivaassa sekä maan päällä kumarretaan ja kunnioitetaan. Sinä pitkämielinen, Ylen armollinen, Ylen Laurias, joka hurskaita rakastat ja syntisiä armahdat. Ja kaikkia kutsut pelastukseen luvaten heille tulevia lahjoja. Sinä itse Herra, ota meidän rukouksemme vastaan ja ohjaa elämämme käskyjesi tielle. Pyhitä sielumme, puhdista ruumiimme, ojenna aivoituksemme. Puhdista mielemme ja päästä meidät kaikesta murheesta, pahuudesta ja vaivasta. Ympäröi meidät pyhillä enkeleillesi, että me heidän joukkojensa varjeluksessa ja johdatuksessa uskon yhteyden saavuttaisimme ja lähestymättömän kunniasi käsittäisimme, sillä sinä olet kiitetty iankaikkisesti. Aamen. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Me ylistämme sinua, joka olet kerubeja kunnioitettavampi ja serafeja verrattomasti jalompi. Sinua puhdas neitsyt sanan synnyttäjä, sinua totinen Jumalan synnyttäjä, Herran nimeen Pyhä Isä siunaa. Pyhän eksikainen esiukouksien sääden, Herra Jeesus Kristus Jumalamme, armahda meitä. Aamen. Herra Jumala, Isä kaikkivaltias, Herra ainokainen Poika Jeesus Kristus ja Pyhä Henki, yksi Jumaluus, yksi voima, armahda minua syntistä ja niiden vaiheiden kautta, jotka parhaiksi vievät, pelasta minut sinun kelvoton palvelijasi, sillä sinä olet kiitetty iankaikkisesti. Aamen.
ylistäkää ja laulakaa. Ylistäkää Jumalaa kuningastamme, ylistäkää ja laulakaa. Taputtakaa käsiänne kaikki kansat, kohotkaa riemuhuuto Jumalalle. Ylistäkää Jumalaa kuningastamme, ylistäkää ja laulakaa. Ylistäkää Jumalaa kuningastamme. Luetaan Pyhän apostoli Paavalin lähetyskirjeestä kolossaisille. Veljet, kun Kristus teidän elämäänne ilmestyy, silloin tekin ilmestytte hänen kanssaan kirkkaudessa. Haudatkaa siis se, mikä teissä on maallista, sidettömyys, saastaisuus, intohimot, pahat halut ja ahneus, joka on epäjumalan palvelusta. Niiden vuoksi Jumalan viha kohtaa tottelemattomia ihmisiä. Niiden mukaan tekin elitte, kun olitte niiden vallassa. Luopukaa nyt tekin tästä kaikesta, vihasta, kiukusta, pahuudesta, herjauksista ja siivottomista puheista. Älkää valehdelko toisillenne, olettehan riisuneet yltänne vanhan minänne kaikkine tekoineen ja pukeutuneet uuteen, joka jatkuvasti uudistuu oppiakseen yhä paremmin tuntemaan Jumalansa ja tullakseen hänen kaltaisekseen. Silloin ei enää ole kreikkalaista eikä juutalaista, ei ympärileikattua eikä ympärileikkaamatonta, ei barbaaria, ei styyttalaista, orjaa eikä vapaata, vaan Kristus on kaikki ja hän on kaikessa. Niin myös sinun hengellesi. Halleluja, halleluja, halleluja. Oh
kertoi tämän herralleen. Silloin isäntä vihastui ja sanoi palvelijalle, mene kiireesti kaupungin kaduille ja toreille ja tuo tänne köyhät ja raajarikot, sokeat ja rammat. Palvelija tuli sanomaan, Herra, olen tehnyt niin kuin käskit, mutta vielä on tilaa. Silloin Herra sanoi, mene maanteille ja kylien kujille ja vaadi ihmisiä tulemaan, jotta taloni täyttyisi. Ja siitä voitte olla varmat, että yksikään noista, jotka minä kutsuin, ei pääse minun pitopöytääni. Monet ovat kutsuttuja, mutta harvat valittuja. Kunnia sinulle, Herra, kunnia sinulle. Nimen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen. Tänään sunnuntaina vietämme naismarttyyri Luusia muistopäivää jakamattoman kirkon marttyyrin päivää, jota erityisesti lännen perinteessä tuo valoa ja iloa tänne pohjoiseen pimeään vuoden aikaan. Valmistaudumme myöskin tulevaan suureen juhlaan joulupaaston kautta ja tämä sunnuntai, jota nyt vietämme, on ennen ajanlaskua eläneiden ihmisten muistolle pyhitetty. Kristuksen syntymä on vanhan testamentin täyttymys ja uuden liiton alku. Ja tänään sunnuntaina muistelemme Kristuksen esi-isiä, Abrahamia, Iisakia, Jaakobia, Daavidia ja Joosefia. Tämän sunnuntain teksteissä nostetaan esiin myös profeetta Daniel ja 3 Babylonian nuorukaista. Meille kristityille Uusi testamentti on keskeinen anti Raamatussa, mutta emme voi unohtaa toista osaa vanhaa testamenttia. Kasteessa olemme liitetty Kristukseen uuteen liittoon ja sen vuoksi luemme vanhaa testamenttia Uuden testamentin kokemuksen kautta. Myös Jeesus muistuttaa opetuslapsiaan vanhasta testamentista. Hän sanoo ylösnousemuksensa jälkeen opetuslapsilleen Emmauksen tiellä, voi teitä ymmärtämättömiä, noinko hitaita te olette uskomaan kaikkea sitä, mitä profeetat ovat puhuneet. Juuri niinhän Messiaan piti kärsiä ja sitten mennä kirkkauteen. Ja hän selitti heille Mooseksesta ja kaikista profeetoista alkaen, mitä hänestä oli kaikissa kirjoituksissa sanottu. Meidät on kutsuttu elämään yhdessä Jumalan kanssa. Ja kutsuun vastaamisesta on kyse myöskin tänään luetussa Lukkaan evankeliumitekstissä. Jeesus kertoo vertauksen vastauksena kysymykseen siitä, mitä on olla aterialla Jumalan valtakunnassa. Vertauksessa kuulimme, kuinka kutsutut esittivät minkälaisia verukkeita olla tulematta kutsuun. He asettivat arkipäiväisen Jumalan yhteyden eteen. Kieltäytymisen jälkeen juhliin kutsuttiin köyhiä, sokeita, raajarikkoja ja rampoja. Vertauksella Jeesus osoittaa, miten Jumalan yhteyteen pääseminen, hänen valtakunnassaan osalliseksi tuleminen on ihmisille suuri ilo ja onni. Jumalan valtakunnassa ei myöskään ole rajoja. Siitä kuulimme myös tämän päivän epistolatekstissä, jossa sanottiin, ei ole enää kreikkalaista eikä juutalaista, ei ympärileikattua eikä ympärileikkaamatonta, ei barbaaria, skyyttalaista, orjaa eikä vapaata, vaan Kristus on kaikki, hän on kaikessa. Raamatussa ateriayhteys ymmärretään rakkauden ja ykseyden ilmaisijaksi. Vanhassa testamentissa meillä on tuttu kertomus patriarkka Abrahamin vieraanvaraisuudesta. Osoittaessaan vieraanvaraisuutta 3 matkamiehelle
Abraham tuli osoittaneeksi vieraanvaraisuutta pyhälle kolminaisuudelle. Tuo materiayhteys voidaan ymmärtää myöskin osallisuudeksi Herran pyhään ehtoolliseen. Sillä osallistumalla Herran pyhään ehtoolliseen pääsemme osalliseksi Kristuksesta. Tuohon Jumalan yhteyteen myös muut kirkkomme toimitukset ja sakramentit ovat meitä ohjaamassa. Tuota mahdollisuutta osallistua Kristukseen meidän tulee osata käyttää. Emme saa antaa muiden asioiden mennä sen ohi. Joulupaastossa on jäljellä loppusuora ja vietettävä joulupaasto on tarkoitettu meille ajaksi, jolloin voimme tarkastella erityisesti yhteyttä Jumalaan ja yhteyttä toisiin. Paastoaminen on ennen kaikkea paastoamista pahasta ja pyrkimistä hyvään, vastaamista isännän kutsuun myöntävästi. Nämä joulua edeltävät sunnuntait auttavat meitä omalta osaltaan valmistautumaan tuohon tulevaan suureen juhlaan. Konstantinopolin patriarkan Germaniuksen kirjoittamassa rukouksessa tämän juhlan sanomaan kuvataan näin. Tulkaa, viettäkäämme kaikki uskoen Abrahamin ja muiden lakia edeltäneiden isien vuosittaista muistoa. Kunnioittakaamme arvonmukaisesti Juudan sukukuntaa, ylistäkäämme Danielin rinnalla nuorukaisia, jotka kolminaisuuden kuvauksena sammuttivat Babyloniassa Pätsinliekkiä. Nähtyämme profeettain ennustuksen toteutuneen, huutakaamme suureen ääneen Jesajan kanssa. Katso, neitsi tulee raskaaksi ja synnyttää pojan Immanuelin, joka merkitsee, Jumala on meidän kanssamme. Aamen. Tämän päivän kollekti kannetaan oman seurakuntamme hyväksi. Amen.
Meidän isäämme korkeasti pyhitettyä Kuopion ja Karjalan metropoliittaa Arsenia. Meidän isäämme korkeasti pyhitettyä metropoliitta Panteleimonia. Kaikkia teitä ortodoksisia kristittyjä ja kaikkia kristittyjä muistakoon Herra Jumala valtakunnassaan, alati nyt ja aina ja iankaikkisesti. Kaikkea
kallisverisesti. Setä rukoilen sinua, armana minua. Anna anteeksi syntini, jotka olen tahtoisesti ja tahtomattani tehnyt. Sanon ja teon tietoisesti ja tietämättömästi. Ja tee minut kelvolliseksi nuhteettomasti osallistumaan sinun puhtaimmista salaisuuksistasi, syntien anteeksi saamiseksi ja iankaikkisesta elämästä. Sinun salaisen ehtoolliseesi osalliseksi tee minut nyt Jumalan poika. Sä näen ilman salaisuutta vihollisillesi, enkä suhtele sinua kuten Juudas, vaan niin kuin ryöväri tunnustan sinua. Muista minua, Herra, sinun valtakunnassa. Herra, älköön pyhien salaisuuksiesi osallisuus tulkoon minulle syytteiksi, älköön tuomioksi, vaan sielun ja ruumiin parannuksi. Israel
Lähtekäämme pois rauhassa. Herran nimessä. Rukoilkaamme Herraa. Herra, armahda. Herra, joka siunaat niitä, jotka sinua ylistävät, ja pyhität ne, jotka sinuun turvaavat. Pelasta sinun kansasi ja siunaa sinun perintöäsi. Varjele seurakuntasi täyteys. Pyhitä ne, jotka rakastavat sinun huoneesi kauneutta. Palkitse Jumalassa voimasi hänen kunnioituksen kunnialla. Äläkä hylkää meitä, jotka sinuun turvaamme. Laajoita rauha maailmallesi, seurakunnillesi papeille, tasavallan presidentille, kaikille esivallalle ja koko kansallesi. Sillä jokainen hyvä anti ja jokainen täydellinen laaja tulee ylhäältä, sinulta valkeuksien isältä, ja me kunniaa, kiitosta ja palvelusta edes kannamme sinulle, Isä, Poika ja Pyhä Henki, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Amen. Siunatolkoon Herran nimi nyt ja iankaikkisesti. Siunatolkoon Herran nimi nyt ja iankaikkisesti. Siunatolkoon Herran nimi nyt ja iankaikkisesti. Herran siunaus tulkoon teille hänen armostaan ja ihmisrakkaudestaan, alati nyt ja aina ja iankaikkisesti. Amen. Kunnia olkoon sinulle, Kristus meidän Jumalamme, meidän toivomme kunnia sinulle. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Esipaimen siunaa. Kuolleista ylös noussut Kristus totinen Jumalamme, puhtaimman äitinsä, pyhien kunniastinen korkeasti kiitettyjen apostolien, pyhän isämme Konstantinopolin arkkipiispan Johannes Chrysostomuksen, pyhän isämme nyt ja myydän arkkipiispan Nikolaus ihmeiden tekijän, Jumalan kantajan pyhittäjä isämme Sergei Herman sekä Johannes Valamolaisten, Arseni Onevitslaisen, Eksteri Syväriläisen, Tripon Petsamolaisen, Runalaskalaisen ja Serapim Saromilaisen, pyhän marttyyrin ja tunnustajan Johannes Sonkejan rantalaisen, pyhien marttyyrien, Eustratioksen, Eugenioksen, Mardirioksen, Oresteksen ja pappismarttyyri Auksentioksen sekä naismarttyyri Lucian, joiden muistoa kirkkomme tänään viettää, pyhien vanhurskaiden Herran esivanhempien Joakimin ja Annan ja kaikkien pyhiensä esirukouksien tähden, armahtakoon meitä ja pelastakoon hyvyydessään ja ihmisrakkaudessaan. Anna Herra mikään meidän isällemme pysyvälle patriarkalle Tartoleukselle, korkeasti pyhitettylle isällemme Helsingille koko Suomen arkkipiispalle Leolle, korkeasti pyhitettylle isällemme Kuopiolle Karjalan metropolitalle Arsenille, korkeasti pyhitettylle metropolitalle Pantelemonille, tämän pyhän temppelin velille ja kaikille seurakuntamme jäsenille, sekä kaikille oikeuskoisille kristityille. Kiitoksia yhteisestä palveluksesta. Onnistelen kaikkia teitä Herran pyhään ehtoolliseen osallistuneet. Tulkoon Herran pyhään ehtoollinen sielu ja ruumiin parannukseksi ja Jumalan kunniaksi. Kiitoskokouksen jälkeen on tiistai-seuran kirkkokahvivuorot seurakuntasalissa. Sinne olette kaikki tervetulleita. Ja seuraavat palvelukset tässä pyhätössä on sitten huomenna maanantaina kello 17 Jeesuksen rukouspalvelus ja keskiviikkona kello 17 akatistus ja ensi viikonloppupalvelukset sitten normaalisti. Keskustalon kirkossa on keskiviikkona 16. päivä kello 8 liturgia ja sitten on tiistaina 16.12. kello 17 palveluksen jälkeen katekeminen kerho seurakuntasalissa
Ja kirjasto on avoinna keskiviikkona kello 16-17 ja isä Pave päivystää torstaina täällä katedraalissa kello 10-13 ja sitten toimittaa rukouspalveluksia ja litania alkaa kello 10. No niin. Kunnia olkoon sulle Jumala, kunnia olkoon sulle Jumala, kunnia olkoon sulle Jumala. Kiitän sinua, Herra, minun Jumalani, että et ole vienyt minun syntistä, vaan olet tehnyt minut otolliseksi osallistumaan hyviin salaisuuksiisi. Kiitän sinua, että olet tehnyt minut kelvottoman, kelvolliseksi vastaanottamaan puhtaat taivaalliset lahjasi. Ihmisiä rakastava Herra, joka olet meidän tähtemme tuonut ja noussut ylös sekä lahjoittanut meille pyhyydeksi, sielun ja ruumiin pyhitykseksi nämä pedettävät ja eläväksi tekevät salaisuudet. Suon niiden tulla minulle sieluni ja ruumiini parannukseksi, joka aina vastustajan karkoittamiseksi, sydämeni silmien valistamiseksi, sieluni voimien rauhoittamiseksi, lujaksi uskoksi vilpittömäksi rakkaudeksi, viisauden täydentämiseksi, käskyjesi pitämiseksi, jumalallisen armosi lisääntymiseksi ja valtakuntasi saavuttamiseksi. Suo, että minä niiden varjelevana eläisin pyhyydessäsi ja aina muistaisin armoasi, enkä koskaan eläisi itselleni, vaan sinulle, Herrallemme ja hyvän tekijällemme. Ja niin lähdettyäni iankaikkisen elämän toivossa tästä elämästä pääsisin ikuiseen lepoon, jossa juhlavieresten riemu on lakkaamaton ja kasvojesi sanomatonta kauneutta näkevien ihastus on loppumaton. Sillä sinä, Kristus Jumalamme, olet sinua rakastavien totinen toivo ja sanomaton ilo, ja sinulle ylistystä veisaavat kaikki luodut iankaikkisesti. Herra Kristus Jumala, iankaikkisten aikain kuningas ja kaikkien luoja, kiitän sinua kaikesta hyvästä, mitä olet minulle antanut, sekä osallisuudesta puhtaimpiin ja eläväksi tekeviin salaisuuksiisi. Rukoilen sinua, oi hyvä ja ihmisiä rakastava, varjele minua kattosi alla, siipiesi suojassa, ja anna minun puhtain omin tunnoin aina viimeiseen hengenvetoni asti kelvollisesti osallistua pyhiin lahjoihisi, syntieni anteeksi saamiseksi ja iankaikkisesti elämäksi. Sillä sinä olet elämän leipä, pyhityksen lähde, hyvyyden antaja, ja sinulle sekä pyhälle hengellemme kunniaa kannamme nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Minun luojani, joka omasta tahdostasi olet antanut minulle ruuaksi ruumiisi, kelvottomia polttavan tulen. Älä polta minua, vaan mene kaikkiin jäseniini, niveliini, sisään, sydämeeni. Polta kaikki syntieni ohdake, puhdista sieluni, pyhitä mieleni. Vahvista niveleni ja ruumiin, viisi aistiani valista. Nautitse minut kokonaan pelkoosi, alati suojele, pidätä ja varjele minua, joka ainoasta sieluani nukuttavasta teosta ja sanasta. Puhdista, pese ja kaunista minut, tee minut hyväksi ja ymmärtäväiseksi ja valista minua. Tee minut yksinomaan henkisi asunnoksi, äläkä koskaan salli minun tulla synnin asunnoksi. Suo, että kun osallistuessani pyhiin lahjoihisi, tulee sinun huoneeksesi minua niin kuin tulta pakenisi jokainen sielun pahan tekijä, joka ainoa himo. Esirukoilijoiksi tuon eteesi kaikki pyhät, ruumiittomien joukkojen päämiehet, sinun edelläkävijäsi viisaat apostolit ja heidän kanssaan myös puhtaan neitsellisen äitisi. Ota laukeas Kristukseni heidän rukouksensa vastaan ja tee minun palvelijasi valkeuden lapseksi, sillä sinä, oi hyvä, olet sielujemme ainoa pyhitys ja valkeus, ja sinulle Jumalalle ja Herralle me kaikki kunniaa kannamme joka päivä. Herra Jeesus Kristus, meidän Jumalamme, tuottakoon sinun pyhä ruumiisi minulle iankaikkisen elämän ja sinun kallis veresi syntien anteeksi annon. Ja tulkoon tämä pyhä ehtoollinen minulle riemuksi, terveydeksi ja iloksi. Suo, että myös peljättävässä toisessa tulemisessasi minä syntinen, puhtaimman äitisi ja kaikkien pyhienesi rukouksien tähden, olisin kelvollinen seisomaan sinun kunniasi oikealla puolella. Kaikkein pyhin valtiatar, Jumalan synnyttäjä, pimentyneen sieluni valkeus, toivoni, suojelukseni, turvani, lohdutukseni, riemuni. Kiitän sinua, että olet suonut minun kelvottoman tästä osalliseksi poikasi puhtaimmasta ruumiista ja kalliista verestä. Sinä synnytit totisen valkeuden, valista sydämeni hengelliset silmät.
Sinä kuolemattomuuden lähteen synnytit, tee eläväksi minut syntieni huolettama. Sinä olet armollisen Jumalan laupias äiti, armahda minua ja anna sydämeni hartautta ja synnin katumuksen murhetta. Ajatuksiin nöyryyttä ja vapauta kahdetut ajatukseni avuksi huutoon. Tee minut otolliseksi tuomiota päälläni langettamatta saamaan aina viimeiseen hengenvetoni asti puhtaimpien salaisuuksien pyhitystä sieluni ja ruumiini parannukseksi. Ja anna minulle synnin katumuksen ja tunnustuksen kyyneleitä, että veitsaisin ylistystä sinulle kaikkina elinpäivinäni, sillä sinä olet siunattu ja kunnioitettu iankaikkisesti. Aamen. Herra, nyt sinä annat palvelijasi rauhassa lähteä niin kuin olet luvannut. Minun silmäni ovat nähneet sinun pelastuksesi, jonka olet kaikille kansoille valmistanut. Valon, joka koittaa pakana kansoille, kirkkauden, joka loistaa kansallisesti Israelille. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Kaikkein pyhin kolminaisuus, armahda meitä. Herra, puhdista meidät synneistämme. Valtias, anna anteeksi rikoksemme. Pyhä, tule ja paranna heikkoutemme sinun nimesi tähden. Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyydetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme ja anna meille anteeksi velkamme niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun isä oikea kaikki on valtakunta, kunnia, nyt ja aina ja täydellisesti. Aamen. Sinun kielesi lahjat, jotka tuulen kirkkaudella loistivat, valistivat koko maailman. Eivät ne tuottaneet maailmalle seuraavaa rikkautta, vaan osoittivat meille nöyryyden korkeuden. Isä Johannes Krysostomos opettaen sanojasi, rukoile sana Kristusta meidän Jumalamme, että sielumme pelastuisivat. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Taivaasta olet sinä saanut jumalallisen armon ja opetat kaikkia kumartamaan kolminaisuudessa olevaa yhtä Jumalaa. Johannes Krysostomos, pyhäyden autuas. Syystä kiitämme sinua, sillä sinä olet opettaja, joka jumalallisia salaisuuksia ilmoitat, nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Kristittyjen varma puolustaja, ainainen sovittaja ruojan edessä. Älä hylkää syntisten rukousääniä, vaan ennätä hyvyydessäsi apuun meille, kun me uskollisesti huudamme sinulle. Kiiruta kuulemaan rukouksemme, täytä pian anomuksemme, o Jumalan synnyttäjä, joka aina puolustat niitä, jotka sinua kunnioittavat. Herra armada, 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 Herra armada. Herra armada, Herra armada, Herra armada, Herra armada. Me ylistämme sinua, joka olet kerupe ja kunnioitettavampi ja seralta ja verrattomasti jalompi. Sinua puhdas neitsyt sanan synnyttäjä, sinua totinen Jumalan synnyttäjä. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle